Tää on muuten hyvää kollaa tämmönen. Ihan Coca-Cola, niin me ollaan täällä paikassa, missä on paljon rahaa. Tästäkin muuten saa 10 senttiä rahaa. Katsotaan, kun täällä on pullo korolla, niin tästä saa paljon rahaa. Täällä on paljon rahaa, jos tänne pääsis. Tuolla olisi vielä enemmän rahaa, jos tohon pääsis. Mutta kun sinne, kun tiedättekö mikä tää on, kun tänne ei pääse. Tää on rautainen tämmönen siilo. Tänne ei pääse, mutta siellä olisi paljon rahaa, sinne pääsis. Joo.